Helmikuussa Radio Nova liikkuu ja liikuttaa. Mulla on tässä sulle kirjekuori ja nyt täytyy sanoa, että kun mä kurkkaan tästä studiosta tonne ulos, niin siellä on aivan ihana ilma. Että kateeksi käy, mutta minä jään vetämään lähetystä, mutta sinä lähdet suorittamaan. Saat nyt tämän kirjekuoren ottaa, mutta et saa vielä avata. En saa avata vielä. Mä katson ulos ikkunasta ja taivas on sininen. Mm. Se on kirkas, aurinko paistaa. -8 astetta feels like -15. No sehän on laita hyvä. Lämmintä päälle. Laita. No mä olen matkalla, mutta eihän mä tiedä vielä minne, mutta mä oon tässä Hankotiellä. Ja ollaanko me menossa Raaseporiin, Hankoon vai mihin suuntaan, sitä mä en tiedä. Tässä lukee näin. Purista pakaralla ja reisillä. Nyt on nimittäin jalkatreeniä luvassa. Mitä? Lähdet ihanan Virtin kanssa upeaan talvipäivään retki luistelemaan. Hyvä hienpintaa, jos haluaa niin kuntoon mielessä. Mutta jos haluaa ottaa rauhallisesti, niin päivä kulkee kyllä aika mukavasti. Retkiluistelu oli hyvällä tavalla jäätävä kokemus. Mutta mitä heille tapahtuu huomenna, se selvii hänellekin sitten.